Tämä on mielenkiintoinen kysymys. Mä oon pohtinut tätä tosi paljon. Ja mulla on pakko tunnustaa, että pienet muutokset on mulle ihan älyttömän vaikeita. Ja tarkoitan siis nyt pienillä muutoksilla tyyliin siis se, että no me ollaan sovittu, että lähdetään 12. Ja sitten selviää, että meidän pitääkin päästäänkin lähtemään vasta 12.30. Jostain syystä tää on mulle ihan älyttömän vaikea. Mutta sitten taas isot muutokset, ei mitään ongelmaa. Niin, että voi niinku muuttaa vaikka Afrikkaan. Joo, siis isot muutokset ei ole ollut mulle yleisesti ottaen pelottavia. Ja ne ei ole sellaisia, että ne ei ole mulle vaikeita. Ja mä oon tietysti joutunut elämässä kohtaan aika vaikeita asioita. Että mun on ollut pakko oppia sietämään, hyväksymään ja näkemään se, että on asioita, joihin ei voi vaikuttaa. Että esimerkiksi olen haudannut oman lapseni. Ja voin sanoa, että se on sellainen tilanne, sellainen yllättävä muutos,